Tällä meidän Jeesus on Herra ryhmässä sanonut, joku ehdottanut niin kuin aramean käännöstä, tätä leväsen käännöstä, mutta olen joskus katsellut, mutta pyhänkin ei ole kyllä sitten syttynyt sillä tavalla, että ei ole tullut viisauden sanoja siitä syystä, enkä ole kokeillut voitelua. Että. Mutta sen sijaan juuri äskenkin, niin nämä kaksi tässä, toivon, kun oli suuri ilosanomia New King James, niin mä sain Jumalalta tämän, mä tiedän tämän muutenkin, mutta tässä on minun raamattu. Nämä perustuu tekstus reseptukseen. Se on se alkukieli, joka on silloin ollut käytössä, kun Paavali on tehnyt lähetysmatkat ja millä paikkakunnalla alkuseurakunta on syntynyt. Eli se ei ole se aramean raamattu, vaan se on tämä tekstus reseptus nimenomaan. Ja sitten toinen tunnettu raamatun alkukieli on tämä aleksandrialainen, joka on uudempi keksintö, uudempi löytö. Ja sitten valitettavasti meidän nahkakantiset raamatut on tehty siitä, niin kuin 3.8 ja raamattu kansalle. Ja Jumalan kansan raamattua tosin on korjattu, että se on parempi kuin perinteinen. Mutta todellakin niin, nämä on arvokkaita, että toivon, kun on suuri ilosanoma ja Biblia myöskin, niin ne on tehty tekstusreseptuksesta. Et siinä on sanantarkka raamattu ja New King James ja kuningas Jaakon käännös myöskin siinä, niin siinä se on se oikea raamattu. Ja yhtä olen tutkinut jonkin verran englanninkielistä, jotakin jonkun Jerusalemin seurakunnan aramian kielistä, mutta sitäkään ei googlella, jos lukee, niin ei sanota hyvää ollenkaan sitä arameasta. Et se on joku vähän uudempi keksintö, se aramea. Mutta sitä on tutkinut jonkin verran. Silloin kun mä tein jonkun videon siitä, niin nimenomaan tämä englanninkielinen jonkun Jerusalemin seurakunnan tekemä, jossa sanotaan, että Elohim, alussa Elohim loi maan ja taivaan, niin semmoinen raamattu englanninkielinen, niin siinä oli niin kuin voimakas voitelu, kun mä tein sen videon siitä, mutta se ei ole sama, ei ole kysymys leväsen käännöksestä, että se ei ole minun käännökseni nyt toistaiseksi, koska ei pyhänkin sitä suosittele, niin ei silloin, että tämä tietää, että tekstus reseptus on tämä, mitä alkuseurakunta on käyttänyt, niin siinä on raamattumme. Eikä sitä paitsi kukaan julista ikänä apokryfikirjoista, jotka aina joskus tulee esille, joku niitä tarjoaa tai laittaa jostakin tuomaan evankeliumista, niin eihän se ole kuin sen aikaista historian kirjoitusta, että ei se ole niin kuin arvokasta. Eikä kukaan julista mistään aramean käännöksestä. Oikea raamattu on tämä. Toivon, kun oli suuri ilonsanoma suomen kielen tarkin. Se on lähes kuin suomen New King James. Meillä on saatavissa sitten alun perin ruotsalaisen reformasuun piipelin kääntäjien lista, semmoinen kuin Ögon Öppnaren, jossa selitään tavallisten raamatun puutteet. Tavallista nahkakantisista niin suomen kuin ruotsin raamatusta puuttuu 30, 70 tai 200 kohtaa, tai ne on väärin. Että se on. Tämä on niin kuin siis suoraan sanon se, että ottaa Biblian käteen, niin siinä se on kunnon raamattu. Tai toivokolle on suuri ilosanoma, tai New King James. Olkaa kaikki siunattuja.